Itselataava kivääri on hyvä vaihtoehto niihin metsästysmuotoihin, joissa tarvitaan useampia laukauksia nopeassa tahdissa. Itselataavien aseiden rekyylituntuma, aseen potkaisu taaksepäin, on vähäistä. Aseen lukkorakenne on monimutkaisempi kuin sylinterilukkoisessa. Sen toimintaan ja huoltoon kannattaa perehtyä huolellisesti. Metsästyslaissa ja asetuksessa on patruunamäärä rajoituksia itselataaville aseille. Itselataaviin kiväreihin on saatavana erikokoisia lippaita. Vakiona uusissa aseissa on yleensä kahden patruunan lipas. Kaliberivalikoima on laaja ja merkinnät ovat monimutkaisia, johtuen maiden erilaisista merkintätavoista. Myös pienoiskivääreitä saa itse lataavina. Muista, että kiväärillä voi ampua vain kaliberimerkinnän mukaista patruunaa. Valitse metsästysmuotoon ja metsästettävään riistaan soveltuva kaliberi. Uuden kiväärin lisäksi on muistettava varata rahaa myös kunnolliseen tähtäinkiikariin ja jalustoihin. Ase ladataan vetämällä viritin tapissa. Ensimmäinen patruuna menee patruunapesään. Ase poistaa aina ampumisen jälkeen hylsyn ja lataa uuden patruunan automaattisesti, kunnes lipas on tyhjä. Itse lataavassa kiväärissä varmistin sijaitsee yleensä täällä lipasin kaarissa. Opettele kiväärisi varmistimen toimintatapa. Kiväärin perän mitoitus ei ole niin tärkeää kuin haulikossa. Jos kuitenkin käyttää suurella etulinssillä varustettua tähtäinkiikaria, on tärkeää, että tukin harja on riittävän korkea. Myös käytetty kivääri voi olla hyvä vaihtoehto, mutta aseen kunto kannattaa tarkastuttaa asessepällä. Kiväärin lisävarusteeksi voidaan asentaa äänenvaimennin. Se laskee laukausmelua ja siitä on etua rekyylin hallinnassa.